vähän liikkua. Liikkumaan? Mitä järkeä siinä on? Sitä järkeä, että saisit vähän lihaksia. Enhän mä oo ollut teossa kuin 2 minuuttia. 2 minuuttia? Sä oot ollut siinä sen 2 vuotta siinä sohvalla. Vielä en ole päässyt paljastamaan salaisuutta. Kyllä saan vielä siihen tilaisuuden. Mitä sä teet? Se on läski ja lisäksi vielä nörtti. Mä en ymmärrä. Nyt on aika paljastaa salaisuuteni. Apua! Lopeta! Pian olen saanut murskattua sinut. Ei hätään ei too, taismies! Minä olen läskisankari! Oikeesti? Et sit parempaa keksi? Eikö se ookaan hyvä nimi? Ehkä sulle, mut ei meille. Okei, jatketaan. Vaa! Apua! Minä tulen! Ai! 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 Kiitti, sähän pelastit mut. En se minä ollut. Se oli mun läski. Yeah, baby.